Oikein hyvää huomenta ja hyvää vappua. Ensimmäinen toukokuuta ja viimeinen pilikirjassa suunnattaa tuonne Hossa Mehtalampille. Semmoinen 100 kilometriä tosiaan sitä Suomussalmelta ajettava ja ollaan se puolessa välissä suurin piirtein menossa. Suomussalmella edessähän oli tuommoinen melko heikko jäätila. Toivotaan, että kuitenkin jäälle päästään ja saadaan jonkunnäköinen pilikirjassa aikaiseksi. Pelin jälkeen lähdettiin ajelemaan tuossa, niin tämä mennään sinne puoli kuutteen, niin ollaan suurin piirtein paikan päälle. Ja joo. Eipä siinä, mitä Tomi miettii tälle aamulle? Eipä siinä, lähdettiin kokeilemaan sitä ahventa ja silmät on vielä punaiskussareille, kun ei paljon ole puhuttu viime yönä, vaan lähdettiin sinne kokeilemaan kaveri. Jees, laitettiin nämä ahkio kaikki kamppeet ja saatiin sukset jalakka ja päästiin tähän metään puolelle, niin puolen kilometrin hiihto suurin piirtein tässä eessä, että näyttää olla melko vähän lunta paikotellen tuossa metässä, mutta eipä se haittaa mitään, kylläpä se eteen noin silti tämä hiihto, niin ei siinä, hiihto sen lammelle ja katsotaan siellä sitten paremmin, että miltä se näyttää tilanne. Jatketaan tästä. Joo, äkkiä meni tuota aikaa tuossa hiihtäessä. Tultiin nyt tähän lammelle ja kello on semmonen vartti yli 6. Tosi hyvä oli kyllä hiihtää, että ei upottanut tuon hankitussa ollenkaan sukseen. Päästiin tähän lammen rantaan, niin katsotaan mikä se jäätilanne täällä. Ainakin tämä pinta on ihan jäätynyt, että ei ole mitään välikohvia tässä. Kyllähän sitä oli semmonen 30 senttiä. Joo, minkälainen se jää oli sille? Oliko se teräsiä tai oliko kohvaa välissä? No olihan siinä semmonen pikkunen kohva tuossa, 5 senttiä oli tuommoista ja sitten oli kova ja tätä loppu. Että. No niin. Kyllä se vielä pilikki ihan kyllä. Hyvin. Että. Joo. Lähettähän kahtelemaan pelipaikkoja tuossa, että onkin mä. Jes. Jes. Eli päästiin tähän pelipaikalle ja tehtiin tähän 10 reikkää. Ja kokeilla, että onko tämä sama paikka mikä ennenkin niin hyvä ja tänään kokeillaan sitten tuommoisia kaveri uutta mallistoa, tämmöistä pienempää mallia. Me ei ole mielestä varmaan tuo pienempi malli on keväällä ja pikkulammilla niin parempi, niin otetaan vaikka tuommoinen ahven väritys tuossa, niin. Eli 5-5 tuo mallin nimi. Kaverista voi sanoa semmoisen, että muihin valmistajiin nähdään, että
tämä perälevy niin pitäisi olla semmoinen todella vahva tekke tuo kiinnitys, että tuota, valmistaja luppaa sille, niin elinikäisen takku, jos mennään poikki, niin pitäisi olla ihan laatutuote. Sitten tosiaan niin pilkkivälineet sen verran, että ihankohan 0,30 monofiilistä mun leikari välissä, ettei puno tuota siimaa. Ja sitten 0,45 fluorokarbonia tässä tapsina. Ja tosiaan laittakaa tuohon kommenttikenttään, että mitä mieltä olette tuosta lukosta. Että itse käytän nyt lukkaa, kun vaihdellaan tänne aika paljon noita pilikkejä. Tuota. Ihan normi aakkeva lukko on tuossa niin, että, paikalla. Että laittakaa kommenttikenttään, että oletteko mitä mieltä itse, että vaikuttaako tuo syönti vai ei. Että me ei ole kyllä huomattu, että mitään isoa eroa olisi. Ei. Jotain paljon se on vettä. Ei ainakaan aluksi sitä luottaa kokeilla, että katsotaan sitten päivän mittaan. Se on niin matala heti. Tämmönen jääalasku poltusta metriä korkeinta. Mm. Paljon sitä suurin piirtein oli tässä tota, vettä, kun me ollaan kokeiltu syvimmät kohdat. 4-5 metriä ihan tuossa keskellä oli. Joo. Viime vuonna kokeiltiin kaijulla. Niin. Ja aivan kyllä on tota, peli. Eli tota, hirveän kirkas. Oh. Kirkas tuo vesi, en tiedä erottuko kameralle, vaan älyttömän kirkasta vettä on kyllä. Ja mitä tuota kallaista löytyy tästä? Tässähän on, mitä itse ollaan saatu, niin ahventahasta on ja sitten tuota, semmoinen harvinaista taimenta löytyy tästä. Mm. Että tuota, se tuota, että mistä se on peräisin, niin se on sitten vähän kysymysmerkki, että onko sitä laitettu vai tuota, luonnonkala. Että, luonnonkalahan se tuskin on, mutta tuota, tuntuu, että kuka tämmöisen niin erämaalampeen niin taimenta toisi. Että, niin, se on melko epätodennäköistä. Tuntuu niin vähän mielenkiintoiselta hommalta. Että, rasva EV ainakaan ei ole leikattu, että ei. Tota, pitäisi, sehän se luonnonkalla on ollut. Että mikä se oli kesällä se iso? Se oli 680 grammaa tasolla. Joo, niin. Ja kaksi niin, vuotta sitten tuli semmosia ihan pieniä, semmoinen 15 senttisiä niin. Suurin piirtein poika sitten. Niin. Jännä homma. Kyllä, haukkaa tässä jo. Ei onneksi oo. Että sehän se kun miettii tuota ahvelampi kyseessä, niin tässä ei ole sitä ongelmaa, että olisi kääpiötynytkin ne kalat. Että ihan hyvän kokoisen ahveinen tässä on. Että aina, että miten sattuu löytämään kalat ja miten se on syönnillä, niin sen mukaan aina tullut on sitten. Mutta eipähän siinä, niin ruvetaanhan tästä pilkkimään sitten. Joo, tehdään näin. Kyllä vain, munkinkin on syöty papun kunniaksi kerran vuotta ja kerrassa heikko, varmaan 60 reikkaa ainakin tehtiin. Joo, reikkien määrä kyllä ihan älytön tuota lammin kokkoon nähden, että älyttömästi tehtiin reikkä ja kaksi pientä ahventa tuli tuolla tasuurilla ja tämäpä on niin heikon näköistä, että päätettiin tästä vaihdettaa lampuja. Kello on varmaan suurin piirtein nyt jotain 8:30 luokkaa. Kyllä. Eka syöpästellä tässä vähän se täkät täyttä ja lähdetään sitten eri lammelle. Pitää vielä miettiä, se on kaksi vaihtoehtoa, kummalle mennään. Niin. Niitä vähän tuossa puntaroittiin, että katsotaan. Viime hetkellä tehdään ratkaista kumppaa sitä mennään. Kelihän tuo on hyvä, vaan kalla ei ole vielä saatu, vaan näinpä se joskus mennään. Aina se ei nappaa. Vähän vaikutti kuitenkin nuo kaksi kallaa mitä tuli, että syönti pitäisi olla ihan kohtuu hyvä. Että saman tien kun poltti se tasuurin, niin saman tien tuli kyllä kalatkin ylös. Ei jostain syystä ei löytynyt enempää. Niin on, että tässähän oli hyvä riski, että tuota, tässä on hyvät kalat vaan harokselta on tullut, että huonolla tuurilla ei se ole mitään. Mietittiin viime kesä, että mitä sitä silloin kun kätti heittelemässä tässä, niin se oli varmaan suurin piirtein keskikesä, niin ei saatu yhtään ahventa. Pelkästään tuli taiminne muutama kappale. Näin on.
Joo, tosi syyä ja lähdettiin sitten hiihtelemään tuonne eri lammelle päin. Katsotaan sitten, että kumpaan mentiin. No niin, nyt käytiin tuo toinen lammi tuossa kolloomosta, mutta tota ei saatu tuosta ihan yhtään mitään. Seuraavaksi tultiin se tähän makkaran paistoon ja eipä siinä meillä olisi vielä yksi lammi tuossa kokkeilematta, että yrittää sitä seuraavaksi. Jos sieltä rupesi apporeja nousemaan, niin eipä se syyä vielä tuossa makkarat ja muut eväät, niin lähdetään kohta hiihtelemään viimeistä lappaa kohden. No niin, eli tuli tää tosiaan äskeiseltä laumalta tosiaan ei löytynyt mitään. Tehtiin varmaan 50 reikkä siihen ja tuota. Siinä oli vähän huonot jäätkin, niin tultiin sitten tähän. Käytettiin makkarat paistamassa välillä ja tultiin sitten tähän näin. Tähänkin tehtiin varmaan 30-40 reikkä ja muutama kala tuli tuolta toiselta puolelta ja tultiin sitten tähän, että lähdetään kohta pois, niin nyt löytyy tuo parvi vasta. Joo, tosi lähellä on luovuttaminen ja tässä kohdassa on ollut, vaan ihme. Viime kyllä viimeiset reijät, mitä puhuttiin, että ne lopetetaan ihan kohta tähän, niin sitten lopulta parvi löytyi sitten tästä. Ei tosiaan mitään älyttömän koista kallaa kyllä ole, mutta ei, mutta kuitenkin maistuva. Niin, kyllä kelepuvaa. Älyttömän tuo aamukin. Kolomihan rekoukut on niin syvällä suussa, että olisi tämä aterin jälkeen kyllä kellahtanut paitikoli ylös. No niin, vaihtahan reikkä. Hyvä kuone aamu. Loppu kalat tuosta äskeiseltä reijältä, niin kyllähän toista. Yllättäen syvässä näin keväällä nämä kalat. Tämä on aika syvä tämä lampi, kun meet 20 metriä rannasta, niin on jo 10 metriä melkein vettä. Kato, heti kalaa kiinni. Kyllä näkyy vähän. Soppiiko se reiästä, kun tulee? Justi. Vähän sivumpaa liikkuu kalat, jos siitä tuossa äsken kalaa. Niin, että näyttää. Ei kerran kun laskee, niin kala jo kiinni. Katsotaan kun sormelle itse. Sitä ei kohta teekkohan päässä. Sieltäkö noussu? Noussu. Kyllä kaveri toimi. Miten se oli? Oliko se 2,3 kiloa se iso, mitä kaverilla saatu saalispallatte perusteella. Joo. Nämä ei ihan vielä sitä luokkaa ole, mutta tuota jos mä niin tästä paranno. No
Laitat tähän Tomille sinne, niin näkyy minkälainen se ahve. Kato, heti kävi nyt säättämässä tästä. Niin... Joo. Joo, siellä se on. Siellä. Ja kaikki kolmihara. Joo. Kun on kyllä niin syvällä suussa, että... Niin on meikillä syvässä hanskassa. Voi vitsi. Tämä se ei ole kiireemmin homma irrotella näitä koukkuja. Joo. Ei välttämättä pilkkikilippaa kannata tosiaan tämmöisiä ravinkeita laittaa. Melkein joutuu jo nyt pois ottaa. Niin kaukana on, että tämmöistä vähän nopeampaa tahti kuin pilkkiin. Katsotaan kun tökkii. Tökkii niinku Tomi Facebookissa. No kairan tossa haitalla aika pahalla. Tää on yksi sama. Kää on kalaki. Joo. Sohjia ottaa pois. Katoahan vähän parempi könttyrä. Katoa. Se on ainakin meikäläisen päivän isoin. Ei iso oot kyllä tämäkään, mutta tuota, jos tätä päivää miettii, niin tälle päivälle isoin kala. Katoahan saa kyllä niskojen välittää nurin sen verta. Henki lähti. Minkälaisella tekniikalla ei ole tullut ongittua tuota? No jos ei tullut mitään, niin vähän isompi nykkäyksiä vasta. Se... Miten ne, kun tuota, vaikka tämmöisellä meille tuut, niin miten ne lähdet tuota liikkeelle? Että minkälaista? Semmoisia ihan reiluja nostoja vaan. Aluksi ihan reiluja. Sitten se uinti loppuu, mutta se leijaaminen mikä se on, niin... suurin piirtein paikalleen, niin sitä suutta. Joo. Voipi kommenttikenttä laittaa, jos ei ole oikea tapa, mutta kyllä tuonne ei toimi. Niin kyllä. Laittakaahan kommenttikenttä, että tuota, mikä on tyyliä. Se on kuitenkin tuota ite, mitä itse olen huomannut, niin hyväksi taktiikaksi, niin on kyllä tosiaan se, että aluksi heiluttelee ihan vaikka vähän reilummalla liikkeelle ja vähän itsellä se ajatus on siinä, että tuota, sitä kalaa suositellaan aluksi, että jos se kala ei ihan suorana alla ole. Ja sitten jos tuota, vähän riippataan, onko luottaa käytössä vai ei, mutta ylipäätänsä rupeaa rykkyä tulemaan tätä luottamassa näkyy, että on sitä kalaa, niin sitten voi olla se kokeilla enemmänkin sitä, että rupeaa väristelee. Ei myös kala vaikka nosti pilikkiä. Kyllä vain. Tuota, eiköhän se ollut tämä reissu tässä, että tuota, kolme lampaa tässä kuitenkin päivän aikana kaluttu, niin voimme sanoa, että syönti ei ollut mikään kovinkaan hyvää. Että, tämä viimeinen lampi oli oikeastaan ainut, mistä tuli tuota kallaa, mutta siihen oli tuommoista pikkuista silippua. Että, 150 grammanen varmaan oli iso, että ei voi tuota oikein kehua. Ja, vähän niin kuin tämä koko vuosi ollut tämmöistä. Niin, tosi heikkaa ollut kyllä. Mutta tuota, eipä siinä. Katsotaan sitten ensi kesänä, alkukesästä uutta jaksoa ja katsotaan mitä saa aikaiseksi sitten. Hmm. Yksi tuote olisi mitä pitää vielä testata ja arvostellaan sitä vähän sen ja se jääkö sitten vähän jännityksestä mikä se on. Mutta tuota, painakaa tykkäystä, jos tykkäsitte ja tilatkaa kanava. Ja... Kyllä. Näin. Ja tosiaan tuo tässä jakso mitä oli nuo tasapainot meillä käytössä, niin tosiaan laittaa tuonne liikkeelle sitä kaverin tasapainosta tuonne alas. Siellä on tämmöisen kolmea kokkoa ja tuo pienempi koko tähän lammelle meidän mielestä on hyvä ja järvelle sitten isompaa malli. Meidän mielestä voisi suositella, että tuota... Ei vähän siinä niin lähettää tästä autolle päin. Niin palataan sitten myöhemmin. Niin. Palataan myöhemmin ja palataan noihin tasapainoihin sitten ensi talvena. Että... Kyllä. Yrittää saa pikkusen parempaa saalista, että nyt jää vähän niin sanottu torsoksi tämä saalis, mutta ei siinä. Laittaa asiaa. Yes.